Vähitellen valtakunnallisen sotaveteraanitoiminnan viriämisen myötä alkoivat aseveljet etsiä ja löytää toisiaan. Niin myös Raappanan divisioonan miehet saivat alkunsa joka toinen vuosi järjestettävät divisioonamme asevelipäivät vuorotellen Lieksassa, Nurmeksessa, Kajaanissa, Iisalmella, Sotkamossa ja Kuhmossa. Omalta osaltani ensimmäiset yhteydet tapahtuivat jo 1950-luvun puolivälissä Kiuruvedelle kevytosasto 2 aseveljen pariin. Useaan otteeseen myöhempien vuosien aikana on luonani täällä Pyhäjärven maisemissa käynyt isompia ja pienempiä aseveliryhmiä. Kerran kokonainen linja-autollinen Kiuruvedeltä kevytosasto 2 miehiä ja kerran vastaavasti linja-autollinen IP6 jääkärijoukkueen ja 3. komppanian miehiä Kainuusta ja Pohjois-Savon pitäjistä. Olemme näissä monissa yhteyksissä oppineet tuntemaan toisemme vielä läheisemmin kuin sodan aikana tunsimmekaan. Aseveljeys on vahvistunut lujaksi. Pidetty komentajamme, myöhemmin everstiluutnantiksi ylennetty Matti Murole, ehti käydä vieraanani 2. Myöskin everstiluutnantti Toivo Hannila, kevytosasto 2 sodanaikainen komentaja, jo edes mennyt hänkin, joka viimeisenä tehtävänään toimi 2. divisioonan esikuntapäällikkönä Turussa, vieraili Säkylässä muutamaan otteeseen. Kesäkuussa 1986 Nurmeksessa pidetyn Raappanan divisioonan aseveljen kokouksen yhteydessä kokoukseen osallistui yli 2000 veteraania ja lottaa. Päätettiin ryhtyä toimenpiteisiin Rukajärven suunnan korpisotureista kertovan kirjan aikaansaamiseksi. Asiaa hoitamaan valittiin pieni toimikunta, johon minäkin tulin jäseneksi. Alkoi tarmokas muistelmien keruutyö Raappanan veteraanien keskuudessa. Tuosta päätöksestä on nyt kohta kulunut 4 vuotta. Nauhurit ovat pyörineet ja runsasta kirjeen vaihtoa on käyty. Jo harmaapäiset asetoverit ovat olleet koolla sadoissa eri muistelutilaisuuksissa sekä divisioonan perustamismaakunnissa että myöskin etelässä aina pääkaupunkien myöten. Vanhoja Raappanan miehiä asuu nykyisin maan joka puolella. Nyt on tämä työ päättymässä. Antti Tuuri kirjoittaa parhaillaan jo kirjaa kerätyn muistelmamateriaalin pohjalta. Ensi syksynä se on jo kirjakaupoissa. Suuren keruutyön tuloksena on koossa yli 500 äänikasettia ja 24 mapillista tekstiä, 6000-7000 sivua. Kun teksti monestetaan 3 samanlaisena sarjana, on koko kokoelma 75 mapillista. Kokonainen hylly seinällinen. Ensi syksynä luovutamme työmetuloksen Suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistoon. Sieltä Raappanan miesten nykyisin jo varsin käheät äänet ovat kirjailijoiden, tutkijoiden ja toimittajien kuultavissa vielä 200-300 vuoden kuluttua. Näin kuvittelemme. Tähän suureen muistelmien joukkoon liittyy nämä minunkin tarinani. Tarinani
kokemuksistani jatkosodassa Rukajärven erämaissa vuosina 1941–1944. Päivämäärä on tänään 12.3.1990 ja paikka Säkylän Isovimman kylä. Huomenna 13.3. talvisodan päättymisen päivänä on syntymäpäiväni. Täytän 74 vuotta.